Hyvät katsojat, hyvää alkuilta ja tervetuloa helmikuun Forssa-foorumin. Nimeni on Juhani O. Kuusisto ja toimin tämän keskusteluohjelman studioisäntänä. Jokainen Forssa-foorumijakso on lähetyksen jälkeen katsottavissa Forssa TV-nettisivulta, forssatv.fi tai Vareen-opiston nettisivujen kautta vareenopisto.fi kautta Forssa TV. Voitte antaa meille myös palautetta Forssa TV:n Facebook- tai YouTube-kanavien kautta. Tämän päivän keskusteluaihe on todella ajankohtainen seudullamme. Eli seutumme keskusta, eli Forssan keskusta, kuihtuu edelleen. Helmikuun alussa sulkeutui viimeinen keskustassa oleva päivittäistavarakauppa, eli K-Supermarket. Muutkin palvelut ja kaupat ovat karanneet keskustasta. Onko keskusta enää mahdollista elävöittää vai onko siitä tulossa syrjäkylä? Olen keskustelemaan saanut todella mielenkiintoiset henkilöt. Riikka Riihimäki, tuore Forssan yrityskeskuksen eli FYKin toimitusjohtaja ja tekee työtä seudun ylivoiman elinvoiman puolesta, eli tämä asia kuuluu todella sulle. Kyllä. Kauko Nyström, pitkän linjan yrittäjä torin laidalta. Kokemusta ja näkemystä monelta kauppapaikalta, siis muualtakin kuin Forssasta. Satu Järvinen, kirkas silmäyrittäjä niin Forssaan kuin Loimaan keskustassa. Lisäksi Satu kantaa tällä hetkellä Forssan positiivisemman henkilön titteliä. Kyllä vain. Kyllä nyt naurattaa. Välillä. Jari Vesander on entinen päivittäistavarakauppias keskustasta Antin valinnasta. Ja Forssa eläväksi ja kauniiksi yhdistyksen kokenut konkari. Tervetuloa kaikille. Kävin kuvaajamme kanssa supermarketin käytävällä katsomassa, että miltä se tuntuu, kun kauppa loppuu ihan silloin viimeisten päivien aikana, kun loppuunmyynti oli jo käynnissä. Katsotaanpa, mitä ihmiset olivat mieltä supermarketin loppumisesta. Hyvät katsojat, olemme Jerry Hietaniemen kanssa tulleet kartanokeskukseen kuulemaan, miltä asiakkaista tuntuu, kun kartanokeskuksen supermarketti sulkee parin päivän päästä ovensa. Tavoitin täältä kauppakäytävältä Sallaraittilan. Tuli justiin tuolta suljettavasta supermarketista. Miltä sinusta tuntuu nyt, kun supermarketti sulkee ovensa? Että minkämoinen menetys se on tällä keskustan elinvoimalle ja pilkkaudelle? Täällä on näitä tyhjiä ikkunoita ja aika paljon muutenkin. No onhan se, kun Prisma on kumminkin kauempana ja Sittari on tuolla toisella puolella, niin tämä on tässä ihan keskustassa. Niin kyllä se aikamoinen menetys on. Joo. Käytkö täällä usein? No kyllä mä aika usein käyn. Onko tämä sulle lähikauppa? Ei ole, mutta mä käyn tässä mieluummin, kun sit nois, nämä ei ole niin isoja. Sitten kumminkin tuo City Market ja Prisma, niin tässä on mukavampi käydä kaupassa. Enemmän tuu tähän kauppaan kuin joo, kyllä, kyllä. Hyvin ymmärrettävää. Nopeasti tietää, missä tavarat on ja joo, pääsee nopeasti käymään ja saa sen, mitä haluaa. Ja käytitkö sä salaattipaaria ja näitä palveluita yhtään? No, en käyttänyt oikeastaan noita kahvia tästä tosi usein haittaa. Kahvia haittaa, joo. Kyllä, kyllä. Että se oli sitten tavallaan joo, myös tämmöinen välipala, välipalan noutopiste. Mitä sä toivoisit, että Forssan keskustalle tehtäisiin sillä lailla, että täällä palvelut säilyisi ja tämä olisi niin kuin eläväinen? Onko sulla mitään ajatusta, mitä voitaisiin tehdä? No ei mulla oikein ole semmoista. Joku tämmöinen vähän pienempi iso kauppa olisi ihan hyvä olla tässä keskustassa. Mutta joo, kyllähän se kummalliselta tuntui. Taloja on ympärillä paljon lähempänä kuin noita isoja marketteja. Niin että miten tässä ei niinku kaupankäynti kannata. Niin. Se tuntuu ja kaikki kulkee ohitte periaatteessa ja paljon parkkipaikkoja näin poispäin ja todella kävelymatkan päässä. Kiitos, hyvää jatkoa Salla. Koitetaan löytää jostain kauppaa. Niinpä, joo, kiitos. Joo, hei hei. No niin, hei Satu, on kiva nähdä oma kukkakauppias täällä. Sä oot näemmä lounasta hakemassa. Joo.
No miltä susta nyt tuntuu, kun lounassakupaikka loppuu muutaman päivän päästä ja tämä kartanokeskus ylipäätään hiljenee aika paljon? No se toivottavasti mitä ainakaan nähdy, mutta täytyy mennä kauhean paljon pitemmälle hakemaan, niin väitä, että joo, oli kauhean lähellä kaikkea. Joo. Kiva tulla tähän. Kyllä, kyllä. Miten sä luulet tämän hiljenemisen niin kuin vaikuttavan omaan liiketoimintaan? No voihan se siitäkin hiljentyä, koska tähän on paljon niin kuin esimerkiksi rollaattoreilla, kun tulee näitä vanhempia tästä läheltä tähän, jos haluaa kukkakauppaa, niin mä oon kuitenkin tuossa vieressä. Joo. Et jos se lähtee nyt johonkin tuonne isompaan kauppakeskukseen, niin luultavasti ottaa kaiken sitten sieltä, eikä poikkea myöskään näihin pieniin liikkeisiin tässä vieressä. Joo, eli kyllähän tämä on nyt ilman muuta tämän keskustan niin kuin elinvoimakykykysymys aika on, paljon. On. Ja tämähän on hiljentynyt valtavasti. Siitä mä oon myös surullinen, että mitä se tekee torikaupalle ja torille ylipäätänsä. On, että jos tässä vaan pelkkä tyhjä parkkipaikka on, eikä... Niin, että kyllä se... Onko sulla ajatuksia, millä kartanokeskus voisi joskus palata vanhaan loistoonsa silloin, kun Erkki ja Seija Parikka piti tuossa Forssa Markettia ja tässä oli Euromarketti. Mä oon itse ollut Euromarketin kassaneitinä. Ihan totta, joo, kyllä, kyllä. Mutta niin kuin... Mikä voi olla siinä, että tässä ei nykyään enää kaupanteko kannattaisi? Taloja on valtavasti ympärillä. Tarkoittaa, että tässä on tuhansia ihmisiä kävelymatkan päässä. Mä en tiedä, että se on. Että jotenkin näyttää siltä, että niin sanottu keskusta siirtyy tuonne yhden toisen isomman pellon ympärille, missä on enemmän. Joo, mutta eihän siellä ole ei mitään toisella puolella. Ei, minähän tulin tähän. Tyhjä pelto ja joki. Niinpä. En mä tiedä sitten, että tähän tarvitsisi... En tiedä, koska ruokakauppahan tässä nyt ainakin tarvitsisi olla. Joo, kyllä, kyllä. Ja toinen tietysti on se, että kyllähän tätä hiljensi aika paljon silloin, kun Antin konditoria esimerkiksi lähti tuolta. Juu, hiljeni, että silloinhan tässä oli koko ajan kuhinaa, niin. Muistan, kun se oli tossa. Joo, kyllä, kyllä. Mutta sullakaan ei ole viisasten kiveä tähän. No ei joo, ei. Kiitos Satu. Kiitos. Ja sitten keskustelemaan. Mä luulisin, että Kauko tavallaan niin kuin varmaan pisimpään tuolla keskustassa toimineena voisi aloittaa, että mitäs mieltä sä oot siitä, että miksi keskusta ei vedä, miksi sieltä kauppa katoaa? Vuosien aikana niin on ollut samanlaisia ongelmia. Tämä on ollut silloin, tuli ensimmäinen marketti, City Market, niin se herätti keskustan kauppiaat toimimaan. Ja erilaisilla yhteisillä tempauksilla niin saatiin, koska tämä yhteishenki parani merkittävästi. Silloin tehtiin yhteistä julkaisua. Meitä taisi olla 50-60 kauppaa, yrittäjää, vähän keskusta ulkopuoleltakin, joka oli aktiivisesti mukana siinä. Ja edelleenkin niin mä näen, että tämä yhteistyö on se voimavara, mitä meillä on nyt käytettävissä. Et liian paljon me tehdään nyt ja toimitaan siellä omassa liikkeessä, omissa ympyröissä. Ja nyt pitäisi puhaltaa yhteen hiileen ja lähteä yhdessä tekemään töitä. Eli tämä on yhteistyökysymys sinun mielestä on, ja hyvin pitkälle. Kyllä, yhteistyökumppanit vielä, että on tietenkin erikoiskauppa, kauppa on omana ryhmänään, mutta nyt mitä on tullut torikauppiaiden osalta, niin heilun huoli. Talven toripäivä pitäisi yksi vähentää ja näin päin pois, niin mun mielestä niin yhteistyö myöskin torikauppiasyhdistyksen kanssa olisi ihan paikalla. Justiinsa. Entäs Satu, mitä sä näet tämän tilanteen? No totta kai, jopa näin positiivisena ihmisenä, niin kyllähän se nyt on huolestuttavaa, että ympärillä liiketilat ammuttaa tyhjyyttään. Mutta tässä mä niin kuin sanoisin, että tässä kaivataan, niin kuin Kauko puhui just tästä yhteistyöstä, niin mä nostasin esille vielä yhteisöllisyyden. Eli siinä tarvitaan myös niitä kaupunkilaisia tähän yhteisiin talkoisiin, että tämä kaupunki saadaan eläväksi ja ylipäätään se keskusta saadaan toimimaan. Jokainen ehkä voisi omalla kohdallaan miettiä sitä, että miten toimii, että lähteekö vähän kauemmas etsimään tavaroita vai voisiko ihan yllättäen löytyä ne sieltä omalta kotipaikkakunnalta. Että on niin kuin meidän kaikkien talkoot. Tämä ei ole vaan pelkästään yrittäjien ja kaupungin ja tämmöisten virallisten tahojen, vaan tämä on ihan meidän jokaisen pienen ihmisen talkoot, millä saataisiin tätä ehkä parannettua. Kiitos. Mites Jari? No joo, ihan samalla linjoilla ollaan ja
Yhteistyötä laajentaisin vielä sen verran, että se on toki ihmisten ja yritysten asia, mutta myöskin täällä on kaiken tyyppisiä fiksuja ihmisiä. Forssassa järjestää hienoja tapahtumia ja on yrityksiä, jotka ei ole välttämättä kaupan alalla edes, mutta meidän pitäisi saada se niin kuin tavallaan se kokonaisuus semmoiseen malliin, että me ollaan oikeasti sen yhteisön takana. Ja silloin, kun järjestetään jotain hienoja tilaisuuksia, tapahtumia, mitä täällä on vaikka kuinka paljon, niin siellä olisi sitten myöskin olemassa semmoinen instanssi, joka kertoo, että mitä hienoja mahdollisuuksia Forssassa on olemassa. Sä heitit tämän aika hienosti Riikalle. Riikka. Joo. Mä olen miettinyt tätä yhteisyyttä. Mä olen ihan samaa mieltä teidän kanssa. Tämä ei ole yksittäisen kenenkään instanssin tai yrittäjien tai kenenkään yksittäisen henkilön vastuulla. Vaan tämä on meidän ihan kaikkien. Ja se, millaista mielikuvaa me annetaan tästä seudusta, sen elinvoimasta ja kaikesta siitä, mitä meillä täällä on, on mun mielestä tärkeä viesti myös, jos puhutaan pitovoimasta ja puhutaan siitä, että meidän työelämälle saatavista työntekijöistä ja miten, että me, Satu sanoi oivallisesti, tässä hoksataan tätä, että meillä on todella hyvät palvelut täällä. Ulkopaikkakuntalaisten kanssa, kun puhuu, niin on monia sellaisia palveluita, joita täältä pois muuttaneet jälkikäteen sanoivat, että voi että kun se toimi hyvin. Ja tässä just tässä esille tuomisessa, niin se on mun mielestä se meidän juttu nyt, mitä meidän pitää tehdä yhdessä. Ja tästä on itse asiassa meillä tulossa jo pieni käppi, mutta siitä myöhemmin tähän elinvoimaan ja meidän omien juurien ja omien sen, että me, et päälle liimattuna meille ei tuotaisi, vaan me tehtäisiin se itse. Meidän omista lähtökohdista, meidän omista juurista käsin. Ja sitten jos mennään ihan heitetään semmoinen voltti ja otetaan villasukat jalkaan ja lähdetään miettimään, että mitä tämä voisi olla, niin mun mielestä näissä aina piilee, muutoksissa piilee myös se ajatus, että voidaan tehdä jotakin toisin. Että onko tässäkin nyt semmoinen ajatus, että pitäisi miettiä, että mitä pitäisi tehdä toisin? Antaa mahdollisuuden. Niin. Esimerkiksi onko tässä nyt kaavoitukselle paikka, että pitäisikö meidän sitä keskusta kaavoitusta miettiä? Vastaako se 20 vuoden päästä olevan tarpeeseen, tämänhetkinen tilanne? Nimenomaan noin tosi tärkeitä pointteja. No tässä on aika keskeinen kysymys se, että sillä niin kuin itse nautin siitä avaruudesta, mikä Forssan keskustalla on. Se on väliä. Eli vaikka kuinka iso tapahtuma, niin sinne mahtuu se. Esimerkiksi kun ottaa vaikka nämä suunnistuskilpailut, mitkä tässä oli viime kesänä, niin mahtui sinne aivan fantastisesti. Ja ne meidän vieraat oli aivan mykkyrässä siitä mitä kaupunki pystyi tarjoamaan. Et minkä moni sen pitäisi sen keskustan sitten olla? Et pitäisikö se olla tiiviimpi? Millä tavalla sitä kaavoitusta pitäisi sitten muuttaa? No meillähän on täällä tilaa vaikka kuinka ja paljon. Joo. Ja tavallaan ei varmaan ole ajatus, että sitä tarvitaan sitä, juuri sitä ihan keskustaa täyttää, mutta kun siinä liepeillä on vielä vaikka kuinka paljon sitä tilaa, mihin voisi rakentaa, on se sitten asuintaloja tai kulttuurille jotain mahdollisuuksia järjestää isompia tapahtumia tai jotain muuta, mutta että tässähän on, meillä on pieni kompakti kaupunki, mitä vielä voisi niin kuin sitä keskustan aluetta laajentaa lisää ja silti kaikki on lähellä toisiaan. Ja sitten meillä on vielä, anteeksi. Niin. No tossa. Se on tässä tilanteessa, kun tulee liiketiloja tyhjäs, niin tämä lisärakentaminen tuntuu vähän sellaiselta, että se, siihen ei varmaan löydy sitä rahaa, joka lähtisi tekemään sitä. Et mun mielestä niin, tämä tapahtumien hyödyntäminen, eli meillä on hyviä tapahtumia Suvi-iltaa, Holjaa, seutukunnalla hakkapelittää, on piknikit, niin näiden tapahtumien tuotteistaminen tänne ihan yritystasolle, niin se toisi ihan uutta virtaa siihen, että nyt tällä hetkellä, niin sanoisiko, että tämmöisessä tilanteessa, kun ne on sitä tyhjää, mutta meillä on, siellä on paljon mahdollisuuksia, mitä ei hyödynnetä. Ja mun mielestä näitä tuotteistaminen, niin siinä tarvitaan vähän, joku ohjaa tätä hommaa, että nyt se ei lähde pelkästään yritysten kautta, vaan jonkun pitää lähteä kasaan tätä porukkaa ja siihen tarvitaan ammattilainen, joka osaa sen tehdä. Niin, Jarilla täällä oli. Mitä sä haluaisit kommentoida? No ajatus hukkuu aika hyvin siinä. Riikka. Mä ottaisin tästä kiinni ja kertoisin hyvän esimerkin. Multa kysyttiin tässä
viime perjantaina, että olisiko tästä mahdollista saada isompaa juttua edellisessä työtehtävässäni just tämä konseptointi yhdessä yrittäjien ja paikalla olevien tapahtumien kanssa. Me tehtiin Ypäjällä isoja juttuja tämän eteen. Ja se vaati myös niin kuin kunnan panostusta siihen nettisivuja ja sinne tehtäviä koodauspohjia, jossa tavallaan mahdollistetaan se, että kun siellä on ne tapahtumat, niin sitten lähdettiin yhdessä pohtimaan, että minkälaisia tavallaan palveluja me voidaan tarjota sille yleisölle, joka tulee. Ja tämä poiki äärimmäisen hyviä yrittäjäiltoja. Meillä oli tupa täynnä ja viimeinen oli nyt, missä me oltiin sit matkailun puolesta Marin Oromiehen Wallinin kanssa siellä katsomassa sitä tilannetta. Ja mä totta kai sit niin kun siinä myöskin toisessa roolissani nytten, niin se miten se on lähtenyt. Ja tämä on nyt se, mitä minulta perjantaina kysyttiin, että saataisiko me tänne vastaavan tyylistä ja miksei saada. Siellä on tällä hetkellä sivut, jotka kääntyy kielille. Kanta-Hämeen ainoat. Valittavina kieli suomi, ruotsi, englanti, venäjä. Joo. Plus Google-kääntö. Eli tässä on tämä tuotteistaminen on iso juttu. Ja mä oon ihan samaa mieltä sun kanssa, että meidän pitäisi ottaa nämä ihmisvirrat ja sen hyödyntäminen paremmin täällä seutukunnalla kokonaisuutena huomioon. Joo, ja tähän justiinsa liittyy toi mun kadonnut ajatukseni. Eli siis meillähän on täällä vuoden retkeilykohteessa huippusijoituksella päässyt kaupunkipuisto, ja se on yksi semmoinen, mitä niin kuin mä näkisin, että voisi hyödyntää vieläkin enemmän siellä keskustan alueella. Että meillä tavallaan se, ne on olemassa kyllä ne kaupunkipuistomerkinnät ja muut, mutta sitten keskustaan, kun sä tulet, niin et sä löydä sitä heti, vaan se pitäisi löytää niin kuin tavallaan niin, että kun ihminen tulee, se löytää sen opastuksen. Ja näitä kun pääsee markkinoimaan useammalla kielellä, niin on sivusta päässyt seuraamaan, kuinka paljon se tuo lopulta sitä matkailijavirtaa. Sitä ei meinaa ymmärtää, kuinka paljon se tuo sitä, kun saa sen niin kuin kaikki kielet käyttöön, mitkä täällä päin ihmiset liikkuu. Tähän on nyt tartuttava heti, eli me ollaan Fykissä nyt lähdetty jo miettimään tähän retkeilypaikka, tähän kolmannen sijaan, niin innovoitu tällaista puistohup-työpäivää, etätyöpäivä mahdollista kesällä, jossa tuodaan nimenomaan tätä meidän upeata kaupunkipuistoa esille ihan uudella tavalla näkökulmasta. Ja nämä on just niitä juttuja, mitkä meidän pitää täältä tuoda, ja ne pitää tuotteistaa. Ja niin, tuotteistaa niin, että ne ei pelkästään näy Forssassa, vaan ne näkyy kyllä myöskin juuri muualla. Näin. Juuri näin. Vielä tuossa tämä matkailu on mun on ihan Marin kanssakin siitä keskustellut ja muidenkin matkailualalla toimijoiden, niin jostain syystä niin tämä kaupan puoli ja matkailupuoli niin ei oikein löydä toisiansa. Mm-hmm. Että koska jokainen tietää, kun lähtee itse reissuun, niin käy erilaisissa kaupoissa, on matkamuistoja tai vastaavia, mutta käydään tutustumassa ja käydään, mutta täällä se eivät ole löytäneet toisiinsa, ja se on iso mahdollisuus. Siinä on valtava. Se antaa siihen matkailupuolen markkinointiin, tuo lisää rahaa, yrityskenttä, ja saa vastaavasti hyötyä sitten toiseen suuntaan. Et kyllä sanoisiko, että on paljon mahdollisuuksia, mutta ne pitäisi vain yhdessä löytää. Mites sitten tällainen matalan kynnyksen pop-up-myymälät? Eli jos ajatellaan, että meillä on tällaisia niin kuin kansankerääjiä. Jokunen vuosi sitten koitin semmoista tunnustella muutaman henkilön kanssa, että onko siinä mitään ideaa. Eli olisi todella joku semmoinen, jossa sitä asiakasvirtaa olisi jo ennestään. Ja sitten kun tämmöinen isompi tapahtuma, niin olisi tällainen, joka niinku tavallaan kutsus, että jonkunhan pitäisi hyödyntää se. Sitä katsoja tai asiakasvirtaa ei välttämättä ole aina hyvin, mutta sitten kun sitä olisi, niin torihan on tyypillinen tällainen. Tai sitten mikä se on nämä tuolla Pilvenmäelläkin, kun on piknikki, niin siellä on se rompettori. Niin siellä on valtava määrä näitä pop-up-myymälöitä. Et ehkä niin kun sellaisia tapahtumia enemmän voisi yrittää järjestää, mikä saisi sitten niitä ihmisiä liikkeelle. Tietysti on aina vaikea sanoa, että mikä saa sitten ne ihmiset liikkeelle. Joo. Mutta että ainakin niin kuin yritystä tavallaan just tämän Joo. tyyppiseen toimintaan. Ja taas toisaalta sille, joka sitä pop-upia pyörittää, niin se saa semmoisen kokeilun, että onko tässä business-ideassa ajatusta. Meillä on tässäkin tulossa yksi sellainen, tämä on nyt vielä nyt teille kaikille ensi kertaa. Tämä on salaisuus. Tämä on salaisuus.
Eli ollaan tällaista tietynlaista jakamistalouden pohjaa myös suunnittelemassa tähän meidän toimesta, jossa nimenomaan näitä tapahtumia voisi kokeilla. Ja se on, jos ajatellaan, että mitä jakamistaloutta lähimpänä se pohja on, niin tämä Airbnb on kaikille tuttu, niin sen tyyppisenä, mutta tapahtumien. Eli siihen tulee tietyt, mä en vielä valitettavasti enempää siitä voi teille kertoa, mutta tähän tavallaan tämmöiseen tarpeeseen ja niiden ideoiden testaamiseen on tulossa väline. Mutta tuosta palvelumuotoilun näkökulmasta niin kuin näiden rusetoitujen tapahtumapaketti ja muihin, niin jos mietitään, että mistä näkökulmasta me lähdettiin yrittäjien kanssa sitä miettimään, on se, että täytyy profiloida ne asiakkaat, joita niissä tapahtumissa on. Meillähän on paljon tapahtumia, me tiedetään, minkälaisia henkilöitä siellä käy, niin nyt kohdentaa. Esimerkiksi kun meillä oli keskustelu hevoskilpailusta, me tunnistettiin, että hevoskilpailu, he tarvitsevat fysioterapeuttipalveluja, no sieltä tulee mukana huoltajajoukkoja. Minkä tyyppistä palvelua he tarvitsevat? Onko heillä illalla täällä olemassa jotakin? Minkälaista palvelua he haluaa? Ja se on tavallaan se palvelumuotoilun näkökulmasta mun mielestä muoto, että meillä on ne asiakasvirrat jo, mutta ne pitää tavallaan tunnistaa ja tuoda se palvelu sille asiakkaalle mahdollisimman helpossa muodossa. Ja tämä on mun mielestä nyt se, että me ei tarpeeksi täällä hyödynnetä näitä valtavia massoja tästä näkökulmasta. Joo, ja se antaa sitten toisaalta myöskin siihen mahdollisuuden, että kun saadaan ne ihmiset näkemään, että täällä hoidetaan tämmöinen asia hyvin, niin silloin on helpompi lähteä sijoittamaan myös yritys tänne. Tiloja kyllä riittää sitten siinä vaiheessa. Ja, mutta se on toisaalta hyvä, että niitä riittää, ja niitä täytyy markkinoida myös tämmöisissä tilaisuuksissa justiinsa. Mahdollisuuksia. Pitäisikö meidän siitä tilanteesta sinänsä puhua? Eli tässä ihan hyvin joku totesi sen, että tämä on niin kuin kaikkien, Satuhan se oli niin, että tämä on niin kuin kaikkien ihmisten, jotka täällä keskustassa asuu, toimii, työskentelee, niin asia. Ja tämähän nyt tietysti näissä taloyhtiöissä, joissa on paljon liiketiloja tyhjillään, niin sehän on iso ongelma siellä. Onko Kaukola esimerkiksi mitään tähän? Se, mikä nyt ekana tulee mieleen, niin on ne tyhjät tilat, liiketilat, jotka siinä katukuvassa on, niin se heijastuu suoraan myöskin sit niihin osakkeisiin, joita siellä on asunto-osakkeet. Eli sellaisesta talosta, missä on kaikki tyhjää, niin on heti tietoinen riski ostaa sieltä joku osake, koska mahdollisesti siellä on velkapääomaa niin paljon niillä tyhjillä tiloilla, että ne realisoituu kohta niille osakkeille, osakkaan omistajille maksettavaksi. Niin se, että ne saadaan täytettyä ja pidettyä hyvässä kunnossa ja liikkeitä siellä, ettei ole tyhjiä tiloja, niin se heijastuu saman tien koko asuntoyhtiöön, että ne on kiinnostavia paikkoja. Ja ne on turvallisia ostospaikkoja, että asunnon voi ostaa ilman, että tarvii pelätä, että vastikkeet nousee. No, mutta se tarkoittaa sitä, että niitä vanhoja yhtiöjärjestyksiä joudutaan rusnaamaan. Joudutaan muuttaa, ja tässä on Hämeen kiinteistöliiton puolelta, kun on selvitellyt, niin Hämeenlinnassa on ollut paljon vastaavia tilanteita, että on haettu kohtuullistamista ja forssalaisten isännöitsijöiden kanssa yhtä lailla ja sama tilanne täällä, että kohtuullistamista haetaan. Että sillä saadaan tuloja liikehuoneistoista ja ne jää taloyhtiöiden vastuille. Ja tietysti täytyy olla valmiina niin kuin kohtuullistamaan niitä kuluja. Niin, se on. Ilman sitä on aina pelkotilaa, että ne realisoituu sinne osakkeenomistajille ja Joo. Se on se pahin vaihtoehto. Kyllä, kyllä. Onko tähän kommenttia? No kyllä tällai samalla tavalla, kun olen tuommoinen kivijalkakauppayrittäjä, niin sama tilanne, että meillä on muistaakseni 1,5 tai 2-kertainen vastike verrattuna sitten asunto-osakeyhtiöön, niin kyllähän se vähän mietityttää välillä, että kuinka suuria ne summat on sitten, että millä tavalla niistä selviää sitten niistä maksuista. Uusissa rakennuksissa on jopa niin, että liiketilat on vapautettu rahoitusvastikkeista. Eli tämän tyyppisiä kuvioita nykyään, että ne lasketaan, että ne pitää sen asuntoyhtiön liiketilan niin houkuttelevana, että ne ei tarvitse osallistua näihin muihin kuluihin, että ne koskettelee sitten pääasiassa asuntosakkeita. Nyt nykyään mennään ihan eri maailmassa, mitä on menty joskus kymmeniä vuosia sitten. Miten Satu, kun olet kuitenkin liikettä pitänyt tällä seudulla, sillä että Somerolla ja Loimaalla ja täällä Forssassa, niin näet sä näissä seutukaupungeissa tällä alueella mitään isompia eroja tässä
keskustojen elinvoimassa. Jotenkin Loimaalla käy, niin Loimaa tuntuu niin kuin keskusta vilkkaammalta. Joo, kyllä näissä on itse asiassa mun mielestä aika paljonkin loppupeleissä eroja. Et toki varmasti kaikki seudut kamppailee sen keskustan tyhjenemisen ongelman edessä, mutta sanotaan, että niinku etenkin Loimaalla niin se tunnelma ja semmoinen yhteen hiilen puhaltaminen on huomattavasti vankemman oloista kuin mitä mä koen, että se on Forssan seudulla. Että siellä on jo tavallaan semmoista elinvoimaisempaa se toiminta yhdessä. Ja myös tuntuu, että ne kaupunkilaiset toimii enemmän sen oman kotiseutunsa eteen jostain syystä. Joo, kyllä, kyllä. Kyllähän se tietysti näkyy siellä niin kuin harrastuspuolellakin, kun ajattelee, että koripallo tai lentopallo, niin ne on niin kuin maan huipputasolla. Sanotaan nyt lentopallo ainakin tällä hetkellä parhaimmillaan oli kaksi niin kuin mestaruus. Kyllä siellähän paljon niin kuin Hurrikaanin avustuksella tai siivellä tehdään yhteisiä asioita. Et varmaan se urheilu on yksi semmoinen yhdistävä tekijä niin kuin kaupungin asukkaissa ja että se tuo sitä semmoista mehenkeä, että kyllä me täällä tehdään ja hoidetaan tämä juttu. Kyllähän täälläkin oli, joskus oli neljä joukkuetta, että pelasi koripallon mestaruussarja yhtä aikaa. Kyllä. Ei ollut edes hallia, kun oli just palannut. Niinpä. Mites Riikka, onko sulla tästä niin kuin kantaa? Silloin kun sä olit Ypäjän kunnanjohtaja, niin sä kattelit niin kuin kahta seutukaupunkia. Niin. Mä aina jää pohtimaan seutukuntalaisena, siis täällä mä olen seuturakkaalla sydämellä, teen työtä, niin olen erittäin kiitollinen siitä, että mä saan tehdä sitä oman kotiseudun puolesta. Olen saanut tehdä sitä nyt Ypäjällä ja täällä. Niin jos ajatellaan siihen alkukeskusteluun, mistä me käytiin sitä, että miten meidän pitää itse itsemme nähdä, niin mä itse koen sen niin, että mun mielestä meillä on ihan samanlainen pienen kaupungin ja pienen seutukunnan asiat niin kuin muuallakin. Ja jos mä ajattelen sitä niin kuin näkökulmasta lasten harrastukseen ja kaiken tällaisen, niin musta me ollaan niin kuin, me vähän niin kuin puhutaan, että no ei tämä nyt ole hääppöstä. Vaikka se ihan oikeasti on. Et meillä on vähän semmoinen kulttuuri, että me ajatellaan helposti, että jossain muualla on hienompaa ja parempaa ja kaikkea. Ja sitten kun me loppuviimein lähdetään keskustelemaan näistä asioista, niin huomataan, että ei se ole yhtään sen Amerikanpaa missään muualla kuin meilläkään. Ja nyt tämä on mun mielestä juttu, mikä meidän pitää oivaltaa. Se lähtee meistä itsestä. Jos me ajatellaan, että aina jossain muualla on paremmin kuin meillä, niin me tavallaan, me myöskin ruokitaan itsemme semmoista tietynlaista mentaliteettia, kun se ihan oikeasti, se ei ole niin. Joo. Mä ajattelen näin. Hämeenlinnan seudulla pitkään töitä tehden ihan samat asiat ongelmina kuin täälläkin. Joo, ja mutta kun ajatellaan niin kuin meidän kaupungin kokoa tai seutukunnan asukasmäärää yleensäkin, niin meillä on valtavan hyvin täällä tapahtumia, hienoja tapahtumia, hienoja ihmisiä järjestämässä niitä, upeita yrityksiä kaikin puolin. Niin se on helposti jää justiinsa tuolle tasolle, mitä puhuit, että ruvetaan vähättelemään niitä. Sitten jos vähän lähdetään vertaamaan samankokoiseen kaupunkiin jossain muualla Suomessa, niin me ollaan ihan niin kuin eri tasossa. Nyt se pitää vaan saada ihmisten niin kuin mieliin ja sieltä kiirimään sitten eteenpäin, että kaikki Suomessa kuulee sen. Positiivinen kierre. Niin. Jotenkin just tämä on mun mielestä, Riikka sanoi hyvin toi, että niin kuin vähätellään sitä, mitä meillä on. Itsekin olen muualta muuttanut tänne muutama 20-30 vuotta sitten, niin mä näen tämän aivan ihanana paikkana. Täällä on niin kuin kaikki niin hienosti lähellä. On luonto, on keskusta, on palvelut, että kaikkea mahdollista. Että mun mielestä meidän pitäisi olla niin kuin tosi ylpeä tästä alueesta, että meillä on paljon, mistä voidaan olla tosi tyytyväisiä. Että lähinnä just se, että mitä me itse ajatellaan, niin sitä me niin kuin voitaisiin kertoa sitten eteenpäin, että se olisi semmoinen positiivinen kierre. Onko Kaukolla? Tässä niin kuin huokuu semmoinen, että täällä on aktiivista porukkaa, aktiivisia ihmisiä. Nyt pitäisi vaan saada kaikki ne samaan. Joo, kyllä, kyllä. Joo, mä oon kanssa semmoinen pussin tuoma ja mua kirposti tietysti hirveästi toi supermarketin kiinimeno. Eli kun oli
kauppa, jossa oli palvelutiski ja näin poispäin ja kävelyjä matkalla. Mm. Tämä oli melkein yhtä suuri takaisku kuin silloin, kun kesämökin läheltä kyläkauppa kuoli Teurolta. Eli mulle tuli kyllä mieleen, että nyt ollaan taas syrjäkylällä, vaikka asutaan ihan kaupungin keskustassa. Että siitä tämä otsikkokin lähti. Mutta nyt aletaan olemaan niin kuin loppusuoralla. Mulla on yksi kysymys. Joo, ei tästä lähtee. Ai, sulla on yksi kysymys. Yksi kysymys, sellainen okay. Tämmöinen hypoteettinen ajatus, että kun on puhuttu, että makasiiniin pitäisi saada kauppahalli. Mutta mitä jos että lähtisi aktiivisesti siihen, että tämä kartanokeskus, että se kauppahalli tulisikin siihen. Tilaa on. Joka olisi, siellä olisi periaatteessa niitä palveluita, kun täällä on vuosien aikana pyydetty, että olisi vähän jotain erikoisempaa ruokaa sinne, oma kuvio olisi mahdollisuus hoitaa. Tuossa kun on matkoilla ollut, niin sen kauppahallin ei tarvitse olla aina punatiellinen vanha rakennus, vaan Ranskassa kun oltiin, niin se oli ihan kerrostalon alakerta, joka oli vaan tarpeeksi iso ja todella paljon kauppoja ja paljon väkeä. Joo, ja kyllä Tampereellakin on siinä Stokkan vieressä on sellainen, jossa on niin kuin monta liikettä. Sekin on vähän niin kuin kauppahalli. Siinä on pieni kahvila ja sitten siinä on pieni kirppari ja sitten siinä on designliike ja näin poispäin. Niin täällä on vielä yksi yhteinen kassakin. Et siinä on vähän sitä kauppahallin tyyliä. Kun tulee näitä lähituottajien tuotteita ja muita, että kun tämä ekologisuus ja ne pitäisi läheltä saada kaikki tänne tuotettua, niin antaa se erilaisen mahdollisuuden. Joo. Kauko itse asiassa aloitti sen, mitä mä olin pyytämässä teiltä, eli tämmöinen niin kuin villi idea. Tuleeko sadulta yhtä lailla villi idea? Siis toi oli niin hieno ajatus ja näkemys, että siis ihan vallan loistava. Oikeastaan mun villit ajatukset ja ideat tulee lähinnä meidän nuorison suuntaan. Eli sieltä semmoista uutta pienyrittäjyyttä alkuun ja kenties sitten niistä ideoista saattaisi tulla vähän isompaakin jatkossa. Mutta ehkä niin kuin uudenlaisia palveluita miettiä tähän kaupunkiin, mitä ei vielä ole olemassa. Justiinsa. Niitä on vaikea ostaa netistä. Nimenomaan juuri tämä, että tavaraa saa pilvin pimein, tosin ei sitä lähiruokaa ja ekologista, että se on äärimmäisen tärkeää. Mutta juuri se palvelu on se, mitä vielä pystytään tekemään täällä paikan päällä. Justiinsa. Anteeksi, tuohon voi täydentää tähän, kun tuli, että niitä saa netistä, niin tällä hetkellä niin Suomesta ostetaan, verkkokaupan osuus on noin 11-12%, eli kivijalkakauppa tekee lähes 90% kaikesta kaupasta. Joo, kyllä. Globaalisti maailmassa niin nettikauppa on 14%, Ruotsissa, Amerikassa 20%. Eli kivijalkakauppa on todella merkittävässä roolissa siihen, että miten tuotteet, miten tavoittaa kuluttajat ja mitä niille voidaan myydä ja muuta. Niin. Jos samanlaiset panostukset olisi tänne normaali kivijalkakauppaa, mitä tällä hetkellä lyödään tuonne verkkokauppoihin, niin tämä liike voisi olla jopa hitaampaa, mitä se on tällä hetkellä. Suomessa ei verkkokauppaa ole lähelläkään samalla tasolla, mitä jossain muissa, eikä se ole kehittynytkään samalla lailla. Just. Entäs Jarin vielä? No, mulla oli vähän saman suuntainen kuin tuo kaupan idea, mutta mä jatkan sitä sen verran vielä, että sitähän kuitenkin se yksittäinen kauppahalli itsessään on siis kuitenkin aika semmoinen niin kuin siitä jää helposti aneminen kuva, mutta jos me lähdettäisiin rakentamaan semmoista niin kuin kauppahallityyppistä juttua, jos olisi myöskin vähän elämyskeskuksellisuutta ja nuorten keskusta, naisten keskusta, lasten keskusta, siellä olisi vähän erilaisia juttuja sen sisällä, niin sehän vaatii valtavasti toki yhteistyötä, että ei sitä kukaan itsekseen rakenna semmoista. Mutta semmoinen, missä antaisi mahdollisuuden myöskin justiinsa pientuottajille ja pienyrittäjille olla mukana myöskin tämmöisessä yhdessä isossa jutussa, niin toivottavasti semmoiseen päästään jossain vaiheessa. Siitä tulisi hieno matkailuhuone. Näin on. Niin mä oon aina ollut henkeä ja vereä ja sydämeltäni nuorison puolella ja tehnyt pitkään töitä nuorten parissa. Ja mun mielestä nuorissa on, niissä on meidän tulevaisuus. Meidän nuoret on äärimmäisen fiksuja. He on äärimmäisen taitavia. Ja jos ajatellaan niin kuin digitalisaatio ja ajatellaan näitä jakamistaloja ja muita, mitkä on väistämättä meidän tulevaisuus vielä rajummin ja isommin mitä nyt, niin se, että me pidetään meidän nuorista huolta joka suhteessa, tarjotaan niille niitä
tiloja, jossa he voi olla, eikä ajatella sillä tavalla, että voi taas tässä ollaan tiellä ja taas. Se on niin tärkeä, että me otetaan ne nuoret mukaan siihen yhteiskunnan rakentamiseen. Tämä maailma muuttuu niin nopeata vauhtia, työelämä muuttuu niin käsittämätöntä vauhtia, että jos ajatellaan, 3 vuotta sitten puhuttiin yhdellä foorumilla, missä itse jäsennä tulevaisuuden ennakoinnista, puhuttiin asiasta, että tulee tapahtumaan seuraavan 10 vuoden kuluttua, niin tiedättekö, se oli vuoden päästä tehty. Ja nyt kun puhutaan näistä matkailuasioista, mä olen itse henkilökohtaisesti kaiken historian suurkuluttaja ja arvostan tosi paljon vanhaa rakennuskantaa ja muuta. Ja kyllä mä oon sitä mieltä, että se mitä matkailijat tulee meille katsomaan, ne tulee katsoa meidän historiaa. Ja meidän pitäisi olla ylpeä meidän juurista ja tarjota sitä tuotteistettuna erilaisena paketteina meidän matkailijoille. Ja nyt kun puhuttiin tästä kevyen puolen yrittämisen tavalla kannustamisesta nuoria, niin tämä just tämä jakamistalouden alusta, mistä mä puhuin, niin se on juuri tällainen, että siinä voi vaikka kuka tahansa sitten jatkossa vaikka pistää, että poimin marjoja, teen 10 hengen ryhmän ja opetan sienestään tai muuta. Eli se tapahtuman rakentamisen kynnys on äärimmäisen pieni ja siinä liikkuu myöskin raha sille tuottajalle, joka sen tekee ja sillä pystytään tavallaan antamaan näitä, että onko se liikeidea nyt sellainen, että sitä kannattaisi lähteä jalostamaan isommaksi. Ja se on niin kuin, mä ajattelen itse sen niin, että se on kevyt yrittäjyyttä jopa ennen oleva asia. Ja se on musta iso juttu ja sillä on iso mahdollisuus meidän opiskelijoille, sillä on iso mahdollisuus meidän seutukunnan muille, niin yrityksille kuin yhdistyksille. Ja siitä on tarkoitus saada vähän isommasti ja laajemmasti, että Saksassa kun sohvalla katsotaan, että no mä olen menossa viikon päästä Suomeen, niin mitäs mä tekisin? Local experience olisi meidän tämä formaatti. Kiitoksia. Kiitoksia kaikille. Kiitos. Me ollaan päästy keskustelun loppuun ja minun mielestäni siitä tuli aika selkeä viesti, että keskustan elinvoima on meidän kaikkien yhteinen asia, myös sinun siellä vastaanottimen tai tietokoneen ääressä. Eli seuraavalla kertaa, kun lähdet sinne asioille, niin kannattaa ajaa keskustaan. Keskustastakin löytyy palveluita. Eli keskusta elinvoima on kiinni siitä, että ihmiset käyttää sitä keskustaa. Tosi kiva. Kiitos. Kiitos kovasti. Kiitos. Ja Forssa-foorumi jatkuu taas maaliskuussa ja silloin ollaan vähän toisenlaisen asian äärellä. Eli Vahreen opisto täyttää itse asiassa ensi kuussa 100 vuotta ja silloin puhutaan kansan sivistystuosta ja siitä, minkälainen asema ja tarpeellisuus esimerkiksi kansalaisopistoilla on tulevaisuuden maailmassa. Tältä kertaa vaikenemme. Kiitos kaikille.